No morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa uuden FIFA-videon pariin. Hyvää tiistai-päivää. Nyt on meikäläiselle maanantai-ilta, kun mä kuvaan tätä. Katsotaan mitä tulee 8 kontsaa ja avataan 10 kappaletta näitä uusia 80 plus player pickejä. Ja jos nyt heti mietitte, että hetkone hei, Totsi kontteri on noussut 3:lla. No, se voi selvitä ehkä tästä 2 minuutin lyhkäisestä pikkeen avallusta, jonka mä tein off-kamera, eli kun nämä pikit tuli, oliko se nyt lauantai- vai sunnuntai-iltana, niin mä tein näitä 15 kappaletta silloin ja avasin ne kaikki, ja mä nauhoitin ne, ja sieltä napsu 3 totsia ja muutenkin ihan hyviä nostoja, ja nauttikaa, 2 minuuttia, pelkkää pikkejä. No oliko hyvä? No mä arvasin, että oli. Eli tosiaan ihan hyvät ensimmäiset 15 pikkiä. En silloin jaksanut pistää mikkiä kuntoon ja kameraa kuntoon, niin mä vaan avasin ne ilman mitään sen kummempia. Ja ajattelin, että mä otan sen talteen ja pistän sen sitten seuraavaan RTG-jaksoon. Mutta nyt avataan myös ihan livenä 10 kappaletta näitä pikkejä. Ja sit katsotaan, että mitä kasilta tulee SPC-tä objektiveja. Toivon mukaan jotain hyvää, mutta toivottavasti tältä pikeistä mulla on 3 Team of the Season -korttia, mitä mä toivoisin täältä. Buendia, Mukiele ja David Alaba. Ne 3. Jos jonkun edes niistä saisi, niin taisi jo iso menestys. Lähdetään kattoo, onko tuuria tällä kertaa pikeissä. Tosta ensimmäinen auki. Olisiko se heti Team of the Season? No se on, ja se on aika hemmetin hyvä sellainen. Aika hyvin alkaa, en dombele. Mulla ei ole mitään hajoa, että saanko mä tätä linkattua mitenkään. Mutta aika hyvä alku. Kyllä nyt se tosta otetaan. Paljon tää maksaa? On tää ainakin joku 200 000. No joo. 300 000. Heti kyllä niinku iso nosto ja päivitään. Totta kai kontteria saman tien, ettei vaan pääse unohtumaan. Se olisi erittäin harmillista, mutta joo. Mä en tiedä, onks tää parempi kuin Renato, mutta... Täytyy katsoa, keksikö mä tuolle jotain. Todella hyvä. Todella hyvä alku. Mutta ei ollut kukaan niistä 3, ketä mä mainitsin aiemmin. Katsotaan, saadaanko joku niistä. Ei saada. Sieltä tulee sitä sinistä väriä, mutta se on valitettavasti vaan legenda Buffon, joka jätetään nyt tällä kertaa valitsematta. Otetaan tuosta sitten 5. pikki. Eli keskimmäinen.
duplikaatti Loris, mä otan sen ja käyn ottamassa sen sitten vaikka Quixel Recoverista takaisin, jos ei muuta. Hyvä, hyvä alku, erittäin hyvä alku toistaiseksi ollut. Perro Silva, nää pikit on OP, nää on todellakin OP. Huhhuh, come on, lisää vaan, lisää vaan. Nyt joku niistä kolmesta, ketä mä aiemmin mainitsin. Sada Ojar Shabal, joka toivottavasti on tradable. Ei oo, okei, se jää tonne Loriksen kanssa odottamaan. Ei mikään katastrofi. Tosta uutta pikkiä. Okei, nyt tulee huonoin pikki toistaiseksi. Otetaan Angelino, mä veikkaan, että se on näistä arvokkain varmaankin. Sekin on untrainen duplikaatti, ei voi mitään. Neljä pikkiä jäljellä. Saadaanko joku niistä kolmesta? Saadaan Pareho, kyllä me se otetaan. Jälleen kerran se saattaa olla untrainen duplikaatti. Ei ollut, okei, ihan kiva. Ihan kiva. Viimeiset kolme. Come on, yeah. Come on. Jälleen kerran saadaan Buffon, ja tällä kertaa me otetaan se, koska Vaklik ja Regillon jo löytyy klubista. Tosta vielä. Kaksi pikkiä. Come on. Me saadaan taas toi Danjuma, joka me saatiin myös niistä ekoista pikeistä. Ja kyllä me se nyt otetaan jälleen kerran, koska se on 88 overall. Ja päivitetään kontteria jälleen kerran. Päästäänkö 10 Team of Seasoniin tän videon aikana? Come on, yeah. Nyt joku niistä kolmesta. Buendia, Alaba, Mukiele. Joku niistä. Come on. Anna vaan. Saadaan Aguero. Ei missään nimessä siis huonot. Nää kaikki plus Pareho. Mun mielestä aika pirun hyvää tuuria näistä. Todella hyvät pikit. Todella hyvät pikit. Tuolle Endombelle täytyy kyllä miettiä, että toi mä ehkä pistän jopa testiin ensi viikonloppuna. Mä en vielä esittele teille mun tiimi-ideaa. Mulla on tiimi-idea päässä. Nyt mä en valitettavasti sano ketään niistä kolmesta, joita mä mietin, jotenka mä en tuu niistä saamaan ketään siihen mun tiimiin. Kuten näette coinseista, niin mä myin Vieran pois. Se ei tuu olemaan ensi viikonloppuna enää tiimissä. Täytyy katsoa, mitä mä tuon tiimin kanssa keksin, koska tosiaan nyt joku niistä kolmesta, ketä mä mainitsin, niin me oltais tarvittu. Tai ei välttämättä tarvittu, mä voin ostaa kaksi niistä, jos mä tämän Alaban pois. Eli voin ostaa Mukielen ja Buendian. Mutta täytyy nyt katsoa, kun tuli toi Endombele, että sekin voisi olla ihan mielenkiintoinen kortti testata. Mä vaan en tiedä, että millä mä saan sen linkattua tiimiin, koska ei mulla oikein oo semmosia hyviä linkkejä. Toi Barnesikin niin pelaa eri joukkueessa, se olisi vaan oranssilinkki, niin Täytyy katsoa, mitä sitä oikein keksisi. Tässä nyt on vielä vähän reilu minuutti ennen kuin tuonne kasin kontentti tulee. Minuutti, 12 sekuntia, jos tarkkoja ollaan. Objektiveissa ei ole mulle mitään mielenkiintoista vieläkään oikeastaan, ja SPCissä on se Zapatan kortti. Ja tänne tuli myös noiden 80 plus pikkien lisäksi, otetaan tää Ismaila Sarri. Tää ei moni ikään kiinnosta, 3 tähän weak footi. Ei oikein itselle ehkä riitä enää hyökkääjällä. Ja sitten tuli myös noiden pikkien lisäksi, niin tuli tämmöisiä 80 plus triple upgrade, josta saa siis paketin, jossa on 3 80 plus reitet pelaa, mutta mä en tuu noita tekemään, koska nämä vaatii enemmänkin paljon enemmän rare-kultaisia kuin nuo pikit, ja mä vaan jotenkin luotan noihin paketteihin niin paljon kuin pikkeihin. Kyllä pikit tuntuu aina vaan olevan jotenkin parempia, niin me pidättäytetään niissä, me luotetaan niihin pikkeihin, että ne tarjoilee meille. Mutta nyt vielä viimeiset sekunnit odotetaan pois kellosta. Tää on hirveä jännitysnäytelmä. 10 sekuntia, vähän reilu. Katsotaan, että mitä kasin kontsaa sieltä tulee. Meikäläisen live-reaktio oikein nyt, vaikka tää onkin videon muodossa. Ja kun te näette tämän videon, niin on tiistai. Mut kuitenkin, mennään katsomaan, mitä SP sieltä tuli. Objektivet ehtii katsoa myöhemminkin. Tuliko tänne mitään hyvää, tuli mitään mielenkiintoista? Mennään tänne live-osioon. Totta kai, ja pakka SPC, okei. Mutta okei, 80 plus double upgrade, tää me tehdään ja me avataan tää nytten. Hyökkääjä ikoni. Mid prime or moments ikon hyökkääjä. Mutta tää vaatii kyllä paljon ja mä en tuu tekemään, mä sanon sen heti. Mä tiedän, että jengiä kiinnostaa ikon paketit, muokin kiinnostaa, mutta mun hyökkäys on jo niin hyvä, ei mun kannata tätä tehdä. Ei mun kannata tätä tehdä. Ei. Mä teen mieluummin noita
totsi SBC:tä mitä tulee. Mun ei kannata tuota lähteä tekemään. Ei missään nimessä. Tuliko tänne ikoni SBC:tä niin kuin pelaajia? Se mua kiinnostaa myös. Mä veikkaan, että ei. Ei tullut, ihan oikeassa olin. Mut me tehdään toi 86 plussa ja me avataan se tällä videolla nyt kyllä pois. Ja tuliko tänne mitään mielenkiintoista? Eipä oikeastaan, jotenka... Ei kai siinä. Mä lähden tekemään sitä 86 plussaa ja... No, mä koitan kerättää nämä pelaat sinne, ainakin toivon mukaan. Katsotaan aika, mitä se vaatii. Ja sit mä leikkaan tän ja sitten pakkaankin yhtäkkiä ilmestynyt meikäläisen store. Mennään katsomaan oikein, mitä tää vaatii. 86 plus double upgrade. Tässä voi olla jotain isoa tarjolla. Vaatii 86 tiimi, mutta se ei haittaa. Meillä on pelaajia. Ja näin. Se on siinä. Helppo tehdä. Aguero menee sinne. Sitten sinne menee paljon duplikaatteja. Hughes on oikeastaan yksi, taitaa olla ainoa ei-duplikaatti, ketä tähän menee. Hughes ja Aguero on ainoat ei-duplikaatit. Joo, ei siinä. Submitataan se tosta noin pois alta. Joo, Hughes, mene sinäkin. Mulla oli semmonen 2 sekunnin ajatus, että pitäisikö mun laittaa Hughes testiin tiimiin. Ja sit totesin, että ei pidä. Ei tosiaan pidä. Tätä mä en oikeastaan edes tee vielä. Mä säästän ton varsinaiselle pakkojen avaukselle sitten torstaille. Joo, mä en edes tee tuota nyt vielä. Elikkä sitten vaan otetaan duplikaattipelaajat kaikki talteen. Hyvä, noi käytettiin ja nääkin kaikki tuli käytettyä. Näin, saatiin listakin tyhjäksi samalla, erittäin 5/5. Sitten 86 plussa, 2 kappaletta, Mukiele, Alaba, Buendia, joku niissä 3:sta, Camonea. Come on. Se on Volkot, se on ihan varma. Mutta onko se totsi? Se ei ole totsi. Eikä ole edes Messi, vaan se on Aguero jälleen kerran. Saadaan mies heti takaisin klubiin. Se ei niinku pitkään viihtynyt poissa. No, joo. Kuka siellä alla? Pogba. City ja Unitedin pelaaja siinä vierekkäin. Voi. No, en mä tiedä. Olisi voinut olla huonompikin. Se olisi voinut olla 286 reitteet pelaajaa ja näin päin pois. Mutta olisin kyllä toivonut sitä totsia vielä. Tuolta saatu tuo kontteri 10 ja... Mitä kaikkea kivaa, mutta ei siinä. Mun mielestä kuitenkin ihan hyvä pakkojen availu. Saatiin parit totsit, korkeatettet pelaajia. Meikäläinen peukuttaa sille. Mutta ei siinä. Pistäkää ihmeessä kommentteihin, jos te olette avannut noita playerpikkejä ja tuon 86 plus double upgradein. Mitä oikein saitte sieltä? Kommentteja kaikkea tulemaan jälleen kerran tuttuun tapaan alas. Mutta tämä video oli tässä. Me nähdään ensi kerralla jonkin uuden videon tai streamin parissa. Siihen asti mun puolestaan. Morjes!